osaa nyrkkeillä ja potkia, kuten Apollo Fight Nightissa nähtiin, niin nythän on sitten Juha Karanaholla paikka viedä homma mattoon ja ottaa sieltä lukot pois. Ui! Ja sieltä se tuli. Hänen valmentajat sanoi, että kaveri on vaan niin on semmoinen kulmakalle, että on myös diskattu usein, kun haluaa aina lyödä läpi. Joo. Mutta hyvin pärjää. Hyvin pärjää. Ja taas alas. Mutta huomaa, että ei halua yhtään tuonne mattoon, vaan antaa, ja ymmärränkin sen. Äsken nähtiin niin hyvä oikea. Hän on tosiaan vasuri ja ottelee oikein edellä, mutta erittäin kova vasen yliolakoukku. Mutta kyllä toi Sankukkain mies, niin aavistuksen verran ehkä varoo nyt, että joo, toi tavallaan se pahiluonto on lyöty yli. Joo. Ja sieltä venäläislähtöinen taas hyvin yrittää hyvin tuota koukkua etomaisella kädellä, kyllä. Ja kova. Tosi kova käti. Hyvin se roikottaa ehkä Musa Amagov sitä vasentaa, mutta se tulee sieltä jotenkin hienosta kulmasta. Hän on ollut niinku, nyt nähdään sitä, mitä mä tässä perään kuulun. Katsotaan. Oi, siinä on aivan täydellinen kolari. Se on siinä. Kyllä. Se on siinä. Ja siellä on silmät on hedelmäpelissä ja valot sammuu. Ja joo, tää oli just niinku povatti, että tulee tällainen huippunyrkkeilijä tänne, niin hän hakee sen paikan. Just oli sanomassa, että se on lyönyt vasta etumaista vasenta koukkuun, mutta onhan kun se taimainen jysähtää sieltä, kyllä, niin silloin kyllä pyörtyy varmasti. Erittäin kova kolari oli kyllä. Hienosti katto se, tyylikäs. Tämä on just niin, tässä nähdään sitä niin kuin pelimiehen silmää, että katsoo se paikka ja täräyttää kovaa vastaan.